Hei, mä olen Kirsi Ahde, opinto-ohjaaja. Työskentelen ammatillisessa oppilaitoksessa opona ohjaten opiskelijoita arjessa sekä koulutukseen hakeutuvia. Lisäksi nivelvaiheyhteistyö, koulutuksen markkinointi ja kehittämishankkeissa toimiminen ovat keskeisiä osia mun työtäni. Mun toimintaa ohjaavia ajatuksia on vahvuusperusteisuus ja ratkaisukeskeisyys. Mä haluan nähdä mahdollisuuksia ongelmien sijasta ja löytää erilaisia ratkaisuja yhdessä mun ohjattavien kanssa. Lisäksi mä haluan luoda heihin uskoa siihen, että kaikesta selvitään ja matka kohti unelmia on mahdollinen. Mulla on kokemusta myös opetustyöstä sosiaali- ja terveysalalta. Mä oon opettanut niin nuoria kuin aikuisia sekä erilaisista lähtökohdista ja eri kulttuurista tulevia opiskelijoita. Lisäksi mulla on kokemusta nuorten valmennuksesta ja siellä pääsin syventymään nuorten elämänhallinnan ja arjen haasteisiin. Mä ajattelen, että edellytyksenä onnistuneelle ohjaukselle on saumaton yhteistyö moniammatillisessa verkostossa. Mä haluankin ylläpitää ja rakentaa yhteistyötä niin organisaation sisällä kuin yli organisaatiorajojen. Mun vahvuudet löytyvät työn kehittämisestä ja rohkeudesta ottaa haasteita vastaan sekä kokeilla uusia, esimerkiksi digitaalisia työmenetelmiä. Mikäli haluatte joukkoonne kuuntelevan, vahvan tiimityöntekijän, niin mun yhteystiedot löytyvät tässä. Ollaan yhteyksissä.